parasta etäopinnoissa on se, että voi lähteä vaikka kesken päivä hiihtelemään, kun laittaa napit korviin ja kuuntelee luentoa sieltä. Moikka, mä oon Erika. Opiskelen Suomen Raamattuopistolla Kauniaisten musalinjalla. Ja me siirryttiin joulukuun alussa lähiopetuksesta etäopetukseen, koska korona. Ja mä nyt ajattelin vähän kertoa teille sitten, että minkälaista se on oikein olla musalinjalla ja etäopetuksessa samaan aikaan. Voiko se toimia? No, voihan se toimia. Ainakin meillä se on toiminut tosi loistavasti. Meillä on 3 kertaa viikossa musiikin teoriaa, mikä on mulle aivan älyttömän positiivinen juttu, koska ne asiat ei ole aina aivan auennut. Ja nyt kun sitä on useamman kerran viikossa, niin sä oot ihan eri tavalla sen asian äärellä. Ja siihen vaikuttaa myös se, että saa opiskella ihan omassa rauhassa, niin sitten ne asiat menee paljon helpommin päähän. Meidän etäopetus on ollut tosi monipuolista. Meidän opettajat on panostanut siihen tosi paljon. Meidän viikot alkaa viikon aloitustunnilla, jossa käydään vähän läpi sitä, että minkälainen se viikko tulee olemaan. Ja sitten päätöstunnilla vielä niin kuin, tavallaan puretaan se viikko osiksi, että miten meni näin niin kuin omasta mielestä ja hyvin se on mennyt. Meillä on kerran viikossa solfaa, omaa instrumentin tunti, lauluyhtyeitä, raamattotunti ainakin kerran viikkoon. Ja sitten meillä on semmoisia erilaisia tunteja, niin kuin artistivierastunnit. Meillä on käynyt useampi artistivieras jo kertomassa, että miten he ovat päätyneet alalle ja minkälaista se on ollut ja antaneet vinkkejä siitä, että mitä kaikkea pitäisi tietää sitten, jos alalle ryhtyy. Sen lisäksi meillä on ollut omien biisien tunteja, jossa ollaan esitetty toisillemme omia biisejä ja saatu siitä sitten paljon palautetta ja se on kyllä sitten vienyt eteenpäin siinä omaa musiikin tekemisessä ja siihen liittyen meillä on ollut myös studiossa tapahtuu ihmeitä tunteja, joissa ollaan sitten käyty läpi sitä, että mitä se oikeasti pitää sisällään, kun sä alat rakentaa biisiä ja alat äänittää sitä ja minkälaisia ohjelmistoja sun pitää osata käyttää ja minkälaista tavaraa sä tarvit siihen, että sä saat äänitettyä biisin ja sitä niinku jälkimiksailua ynnä muuta sellaista. Tehdäänpä nyt näin, että joko nostat sun jalan tai nouset varpailleen, eli pysyt siis varpaillaan, jos laulat sillä tavalla, ja mentäis vaikka toi säkeistön puoliväli asti. Eli valitsit jommankumman. Tai jalka ylös. In your house, I got my suitcase cause I'm heading out. Onko sulle mitään eroa siinä, että sä nyt teit tämmöistä pientä aktivointia? No joo, siis kyllä mä huomaan niin kuin sen, että se on jotenkin tulee helpommin vielä. Elikkä sitten, tässä nyt oli tää ensimmäinen. Nyt jos me puotetaan vaikka 2 ylintä niin kuin alaspäin, eli löysetään ylin, puotetaan se tuohon. Ja ai, sitten hyvä, näin, joo. Eli nyt lähdetäänkin tällaisesta. Niin miten tämä konsepti muuttui? Meillä oli tämmöinen käännös D-mollissa. En muista, oliko tähän semmoista yhtä samanlaista kikkaa sormien siirtämisessä, mutta vai... Löytyy samanlainen. Eli nyt onkin toisinpäin se paletti. Eli 2 alinta ensin ja sitten 2 ylintä. Aivan. Ja saaksä ympättyä siihen sen... Walking bass. Sitten meillä on ollut semmoisia tunteja, joissa ollaan käsitelty niin kuin taidetta monesta eri kulmasta. Ja niitä on ollut muun muassa kristittynä taiteen maailmassa. Sitten on ollut kansanmusiikki ja musiikkia eri puolelta maailmaa. Biisien analysointitunteja. Sitten ollaan myös opiskeltu ihan semmoisia perusasioita, kuin että miten selviät elämässä, missä ollaan käyty läpi niin kuin semmoista... ihmissuhdetaitoja, oman itsensä niin kuin, kanssa elämisen taitoa ja raha-asioita, urasuunnitelmia, kaikenlaisia tämmöisiä juttuja. Sitten on ollut rytmiikka- ja perkussiotunteja, jossa ollaan käyty läpi erilaista niin kuin,
rytmien toteuttamista, rytmilukutaitoa ja luultavasti käydään myös vielä sitä kirjoittamisen taitoakin läpi. Ja sitten meidän ihanat opettajat on panostanut meidän pääsykokeita varten ihan oman kurssin, pääsykoe-preppauskurssi, jossa sitten käydään läpi niinku primavistaa ja esitetään niitä omia pääsykoe-biisejä, saa esittää kysymyksiä pääsykokeisiin liittyen ja saadaan kyllä kaikki mahdollinen tarvittava tuki siihen, että meillä on semmoinen alusta, josta me oikeasti voidaan ponnistaa niihin pääsykokeisiin ja siitä mä olen tosi kiitollinen. Yhteishengestä voisin sanoa sen verran, että se ei ole kärsinyt, vaikka me ollaan etäopituksessa, vaan meillä on omat kahvihetkit, semmoinen palsta, missä me sitten kahvikupposten äärellä poristaan. Siellä on tutut naamat näytöllä ja päivän polttavat kysymykset. Ja välillä sitten poristaa ihan niin kuin lätistä aivan turhia juttuja myös. Meillä on kyllä niin kuin tosi hyvä porukka ja se pelaa edelleen hyvin yhteen. Olipa joululomakin semmoinen, että ei tainnut kovin montaa iltaa olla, ettei oltaisi istuttu siellä Teamsin äärellä juttelemassa keskenään ja pelaamassa piirrä ja arvaa peliä. Kaikin puoli on ollut kyllä tosi niin kuin hyvää etäopetusta ja hyvä meininki siitä huolimatta, vaikka ei olla nyt päästy soittamaan yhdessä, mutta jospa senkin aika vielä tulisi. Ei muuta kuin tsemppiä ja siunausta tähän talveen. Moikka! Parasta etäopinnoissa on se, että voi lähteä vaikka kesken päivä hiihtelemään, kun laittaa napit korviin ja kuuntelee luentoa sieltä.